niin, hyvää huomenta, hyvää viimeistä kesäviikkoa, viimeistä kesäviikkoa. Sitten se on, ja sitten kohta se alkaa se meidän meikäläisen lähtölaskenta alkaa sitten, että voidaan alkaa laskemaan, kun tästä kesäviikosta selvitään. Kun kesäviikosta selvitään, niin voidaan lähteä lähtölaskentaa laskeen, niin katsotaan kauan siihen menee aikaa, kun pörähtää meikäläisen synttärit, kahdetkin sellaiset. Tuosta saa odottaa, kun kulta nousevaa, että olisi meikäläisen synnyttärit. Joo, joku luuli, että meikäläinen on palannut juomaan alkoholijuomia. Täytyy ottaa vettäkin tästä, että saadaan kaffet vaan. Niin joku luuli, että meikäläinen olisi palannut niihin alkoholijuomiin. Se ei pidä paikkansa alkuunkaan. Se tieto, tässä olisi tämmönen juoma, mutta tämä juoma on alkoholiton, no alcohol, jee. Niin kuin myös tämäkin, ei alkoholia, laitti, ei alkoholia, ei yhtään. Ja semmonen tapaus. Siinä ei ollutkaan sitten sitä. Siinä ei ollutkaan sitä viinaa tai sitä prosentteja yhtään. Kun niitä on sellaisiakin, jotka ei ota, niin niille on maistaa vaihtoehto, jos ne haluaa maistaa vähän tätä tiettyä juomia, mutta mä en niitä juo. Piti eilen niitä testailla ja maistaa, mutta ne jäi sitten. Kun ei maistunut, kun join tällaisen kasvijuoman, mihin mä pistin siihen tuli inkivääriä, teelusikallinen inkivääriä. Tuli siihen juomaan inkivääriä, teelusikallinen. Sitten mä laitoin siihen yhden sitruunan, yhden kurkun ja sitten mä pistin vielä tällaista persiliaakin mä laitoin siihen. Se tuli persiliaa. Sitten siinä oli se yksi sitruuna. Yksi tällainen sitruuna. Kun alkaa aivastelee. Kun kertainen näissä saatana. Niin tämmöset oli yksi kokonainen tällainen. Yksi kokonainen kurkku, persiliaa. Sitten sitä. Ja sitten sitä. Inkivääriä. Sitä tempasin siihen sitten teelusikallisen ja sekoitin tällä sekoittimella. Tällä vetäsin sen blenderissä. Blendasin sen koko setin. Pistin vettä ja join semmosen vihreän mömmön siitä sitten tai semmosen juoman siitä naamariin sitten. Sen pitäisi kiihdyttää aineenvaihduntaa ja niin kuin puhdistaa elimistöä. Niin kyllä oli semmoinen aika ihan jees juoma, että niin tänäänkin sen tehdä ennen nukkumaan menoa sen juoman. Yleistä pieni video tuli, kun mä sitä koneella pöräytin menemään sitä koneella. Tehtiin se vihreä juoma, niin on sitä YouTubessa pieni pätkä siitä, että minkä oli sitä. Minkälainen sitä juomasta tuli, ihan jees juoma tuli. Oli se vaan tämmönen niin kuin vähän ton sitruunamainen se juoma, kun siinä maistui sitruuna. Mut onneksi oli niitä muita osia, niin se lievitti sitruunan makua pois. Kurkku oli ihan jees ja muut siinä. Ihan jees juoma. Tällä alkaa olla aika lämmin täällä sisälläkin. Aurinko hohkaa tuoltakin.
Nyt olisi aika laittaa tästä sitten. Noin. Noin. Noin lähti pöhiseen taas tuulettimet päälle, kun kello hiipii jo 8. Mä en ole saanut kahvia ja kattokaa kelloa. Mulla on kello herättänyt 7:00 ja 7:05 mä nousin ylös, vähän jälkeen 7:00. Noin 5. Olin mä siinä hetken ylhäällä, hetken kun siinä kello soitti ensiksi 7:00. Sitten mä nukuin vielä hetken ja sitten soitti 7:05. Kello, niin sit mä ajattelin nousta ylös. Ja kattokaa kelloa, se on 7:55. Mä en ole kohta tuntiin saanut. Mä en ole tuntiin suonut kahvia. Ajatelkaa, tunti on mennyt tähän ihan tämmöiseen pällistelemiseen. Tunti. Miten ihmisenä voi yksi tunti luikahtaa saman tien, kun sä nouset ylös? Tunti sitten. Niin kyllä siinä tunnissakin kerkeä varmaan kahvit jo hyppii naamariin, mutta ei kerkeä meikäläinen. Ei sitten millään. 7:00 oli kello herätty. 7:05 heräsi kello, mutta sitten mä heräsin toiseen herätykseen, joka oli 7:05. Ja tässä on tulos. Kello on 7:55. Enkä suonut kahvia. Ja ajatelkaa, melkein tunti mennyt siitä, että melkein tunti kohta on mennyt, 10 minuutin päästä on mennyt tunti, niin en ole suonut kahvia tuntiin. Ajatelkaa, miten voi aika mennä näin nopeasti? Että ei tunnissa, ettei noin tuntiin kerkiä kahvia suomaan. Sen takia mä täytyy nousta aina ajoissa, että mä kerkiän. Kun mulla menee se yksi tunti siihen omiin touhu heräämiseen. Se menee se tunti heräämiseen, kun mä saan kahvia. Ja sitten pitää olla se toinen tunti, että mä pysyn ainakin toisen tunnin juomaan kahvia. Ensiksi pitää herätä tunti. Sitten toinen tunti on ainakin pitää olla kahvi. Sille kahville pitää olla oma aika. Ei se voi olla siinä, että sä vaan yrität nousta ylös ja äkkiä juoda kahvia, niin ei sitä voi lennossa vetää saman tien kahvia naamariin. Jos pitäis töihin lähteä, niin mä en kerkeis kahvia hörppiin, kun mä otaisin ton pannun kaataan kahvia mäkeen, kun pitäis mennä jo. Niin, sen takia mä nousen ylös, sen takia mä nousen yleensä niin aikaisin, kun ihmettelet, miksi mä jos jo niin aikaisin, no sen takia pitää nousta, kun siinä menee tunti ennen kuin mä herään. Ja sitten toisen tunnin jälkeen mä alan kahvia juomaan sitten. Et siinä menee toinen tunti siinä, että mä saan kahvit juotua rauhassa. Näin se vaan meikäläisellä menee. Nyt sitä kahvia aika nopeasti sitten. Joo, nyt kahvia äkkiä, että saatais sitä kahvia. Eli sit on saatu kahvia ja kello vaan menee niin saatanasti. En tiedä mikä siinä, että kello vaan menee. Nyt alkoi aivastelen. Oh, kirveen. Ja näissäkin helmöi kohta aivastaa. Oh, aivastaa. Aivastaa ihan just. Oh. Oh. Mikä siäkin helmöin ei saatana sitä kaiken sen nenää nytte? Ah, pörhana kun... Joku nenään meni, joku pölypaska tai joku sinne nenään meni, että rupee aivastelemaan, kun mä oon niin herkkä tuolle... Olen herkkä pölylle, kun on pölyallergiaa, niin sen takia mä aivastelen ja pärskin, kun pölyä tulee nenään sitten. Pienikin pölytys, niin mä oon tukossa. Joo, se vaan menee näin. Niin. Mut joo. Mitäs teille muille kuuluu? Onko ollut hieno kesä? Kohta se kesä on niin kuin voidaan sanoa hei hei kesä. Ja aletaan siirtymään heinäkuuhun. Näin. Se ei luonnistu se heinäkuussa se sanonta. Ei mun mielestä luonnistu, että onpas komeita kesää. Mutta niin, eihän nyt oo kesäkuu. Niin miten voi sanoa sitten? Voihan joku sitä sanoa, että heinäkuussakin toivottaa kesää. Mutta mä sanon ainakin heinäkuu. Mä en puhu kesästä yhtään mitään. Mä sanon vaan, että onpas komeeta heinäkuun päivää.
Ja sitten on luvettu, sit oli noita sateita luvassa. Sateitakin oli luvassa aika lailla. Aika lailla noita sateitakin on luvassa. Sateita tulossa. Näin. Mut joo, mä en rupea tässä lässyttämään yhtään sen enempää. Katsotaan noi sateet tosta vielä. Mitä se sanoo, tuleeko tänne sateita? Ei oo vielä tulossa sateita. Mut joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin joo, tossa on joku... Vähän VTkin on ihmetellyt, että miten toi aika juoksee, niin pirustikko ei oo vielä, kun kesäkuu on kohta ohi, eikä oo keritty pyöräilee yhtään, kun meidän on pitänyt kesällä pyörällä kunnolla, niin toi aika ei riitä mihkään. Ei oo riittänyt aika pyöräille. Niin täytyy alkaa nyt kohta ottaa sitä aikaa niin, että vois lähteä pyöräilee. Mut joo. Joo, ei sitä voi lähteä missään 4 jälkeen, mihinkä Tampereelle painattaan pyörillä. Ja 4-5 aikaa lähteä ainakin Tampereelle vetään pyörillä. Siitä ei tule yhtään mitään. Se pitää aikaisin aamusta lähteä tekemään se reissu 7-8 tai 7 aikaa viimeistään 8 lähteä Tamperetta kohti vetää fillarilla. Kun meidän kunto on semmoinen, että siinä menee aikaa, kun meikäiset vetää fillarilla. Kyllä on se kunto niin heikko on kunto, että kuinka sitä jaksaa. Se tukehtuu muutaman kilometrin jälkeen jo heti. Alkaa piiputtaa. Kun meikäläisestä pahasti sitä mahaa on tullut, että pitäisi tuosta mahasta päästä eroon, mutta liikuntaa pitäisi saada. Semmoista kunnon hikiliikuntaa. Pitäisi suoraa, että toi mahakin lähtisi, mutta kun sitä ei vaan nyt ole. Näin. Eikä sitä pidä pelkästään istua koneella ja kotona ja olla missään kuntopyörän kanssa, kun siitäkään ei tule mitään. Mut näin. Mut joo, ei tässä mitään kummempaa. Nyt pitäisi vaan keksiä semmoinen hyvä liikuntamuoto, millä läskit lähtee liikkeelle. Mutta ei ole vielä löytynyt semmoista hyvää liikuntamuotoa. Mut ei tässä mitään sen kummempaa, niin kaikki on ihan jees ja koitetaan, yritetään, me yritetään pyöräillä. Ja munkin pitäisi sitä telttailua saada aikaiseksi, että nyt mulla on teltta pitäisi olla kunnossa, mä täytyy vaan testata se teltta, että se on kunnossa. Mulla on siellä makuualusta ja makuupussi, teltta ja kaikki on kunnossa, fillarit, kaikki pitäisi olla jees, niin nyt pitäisi vaan lähteä saada sitä aikaa, lähteä telttaileen. Että mulla pitäisi olla aikaa telttaileen, ei näin viikolla ei kerkiä lähteä telttaileen. Se menee viikonlopulle, tai voi sitä perjantaina lähteä telttailemaan, mutta se on ainoa päivä, kun pääsee kunnan tai lauantaina. Viikolla ei kerkiä sitä, ei sitä kirveelläkään, mutta ei tässä sen kummempaa. Oikein mukavaa. Viimeistä kesäkuun viikkoa kaikille. Ja sitten on kesäkuun, sit voi sanoa hei hei kesäkuu 2019. Sitten siirrytään sinne meikäläisen parhaaseen kuukauteen, heinäkuu. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin näihin kuviin ja tunnelmiin. Onko ollut hieno kesä? Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.